Hola, meikälä se nimi on Jotloksi ja tervetuloa uutta video pari tai video aiheena on, että onko tubettaminen kiva harrastus? Joo, näin on. Ja aloitellaan video. Eli, onko tubettaminen kiva harrastus? Tässä tulee se vastaus. On. On todellakin kiva harrastus. Vaikka mä en hirveästi editoikaa muuta kuin ehkä intro ja outro ja siinä se. Muuten on ihan kivaa kuvata videoita, koska mä tykkään kuvata videoita. Mä rakastan kuvata videoita. Mä tykkään tästä harrastuksesta. Niin, joo. Eli siis, tää on kiva harrastus. Ja harrastuksesta vois unelmoida vaikka niin työkseen tästä näin, et. Elämäni tilaisuus kuvata päivän video taas tälleen vähän iltamyöhäistä, kun Karri täällä, hänen kone on tuon kauheessa ja Joo, mun mielestä tää on aika kiva harrastus meikäläiselle, vaikka niitä vihakommentteja tuleekin, mutta ei se anneta pilata. Että joo. Ei anneta se häiritä sitä mun tubeharrastusta niitä vihakommentteja. Näin on. Minä rakastan oikeasti tehdä videoita päivästä toiseen, niin kuin te olette varmaan huomanneet. Että joo. Miksei lemmikeille kannata kertoa? Joo. Näin on. Kiva harrastus on tää tubettaminen. Mä olen tehnyt tätä jo 6 vuotta tänä vuonna tulen siitä, kun mä aloin tämän kanavan 6 vuotta heinäkuussa 2023, 3. päivä heinäkuuta tulee 6 vuotta siitä, kun mä aloin tekemään tätä kanavaa. Joo. Mutta joo, tää video taitaa olla nyt tässä, se on moro. Tilaa kanava. Tilaa kanavaa, niin et missä on mitään.